esityksiä tähän mennessä, että oikein kiehtoo, koska pääsee niitäkin hyödyntämään omassa työssä. Ja tosiaan mä oon Jari Ussa, tuun Tampereen teknisestä yliopistolta, sieltä tietojohtamisen tutkimuskeskus Novista. Ja se mun teema tässä on käydä läpi pari tällaista omaa keisiä, missä me ollaan tehty tutkimusprosessien avaamista tämmöisessä datalähtöisessä tutkimuksessa tai voisi sanoa, että laskennallisessa yhteiskuntatieteessä, niin paitsi siltä osin, että minkälaisia hyviä juttuja me ollaan siinä havaittu, mutta toisaalta minkälaisia niin kuin haasteita siinä tulee esille, kun tällaista touhua tekee. Ja nämä projektit, missä on ollut mukana, niin kaikki on ollut semmoisia, että olen ollut siis vain yksi tutkija tässä joukossa, etten suinkaan ota näitä omaan krediittiin, vaan yksi tutkimusryhmän jäsen. Ja ensimmäisenä mulla on tämmöinen keisi, missä me tutkittiin tämmöistä joukkorahoittamista. Ja meillä siinä niin kuin tavallaan se idea oli siinä, että jos me halutaan saada selville, että mitkä asiat tekee joistakin yrityksistä menestyviä, mitkä yritykset onnistuu joukkorahoittamaan esimerkiksi kampanjoitaan, mitkä tekijät siihen vaikuttaa, niin kuin esimerkiksi sosiaalisen median engagementti, onko sillä vaikutusta siihen, että tämmöiset kampanjat onnistuu, niin tähän me lähdettiin hakemaan tietoa tämmöisen joukkorahoittamisalustan kautta. Eli meillä ei ollut siis mitään suhdetta tähän joukkorahoitustoimijaan, vaan ikään kuin vähän niin kuin puoliväkisin sieltä tiedot poimittiin netistä. Ja tästä me ollaan tehty parikin tutkimusjulkaisua. Tämä mikä tässä näkyy, niin on siitä tutkimusjulkaisu, missä me käytännössä julkaistiin tämä datan kerääjä, joka kerää datan täältä joukkorahoittamisalustalta. Ja ne koodit on myös tosiaan tuolla GitHubissa avoimesti saatavilla, että kuka tahansa voi ladata tämän lähdekoodin itselleen ja käydä sieltä dataa hakemassa. Ja tässä niin tämä tutkimus tehtiin yhteistyössä meidän tässä oli porukkaa sitä meidän laitokselta ja sitten oli matematiikan laitokselta ja sitten oli vielä Kööpenhaminan businesskoulun tutkijoita mukana, erityisesti siinä kun me sosiaalisen median dataa yhdistettiin tähän ja Tekes oli tässä rahoittajana, tämmöinen Speed-tutkimusprojekti. Ja tässä niin kuin se lähestymistapa meillä oli siinä, että me niin kuin haettiin se koko data, meillä ei ollut siis sinänsä mitään etuoikeutettua pääsyä siihen. Ja tämä toinen keisi, minkä mä kuvaan, niin tässä taas on semmoinen tapaus, eli on tämmöinen upa.palvelu, joka on Solidan ihan tämmöinen liiketoimintaa, mutta ylläpitää tämmöisiä, että kuka tahansa Suomessa tai 150 kuntaa esimerkiksi on mukana tässä lupapisteessä, että voi hakea omaa rakennuslupaa esimerkiksi omakotitalolle tai vaikka autotallille tämän palvelun kautta, niin me tätä dataa pyritään tutkimaan, erityisesti sen käyttödataa ja sitä kautta vaikuttamaan esimerkiksi siihen, että miten sitä palvelua saadaan fiksummaksi, toisaalta tuottamaan informaatiota esimerkiksi näille kuntapäättäjille tai rakennusvalvonnan ihmisille, että miten vaikka omalla kunnalla menee näissä asioissa. Ja tässä meillä on semmoinen konsortio, tämä on myös Tekesin rahoittama projekti, eli tämmöinen Valit-tutkimusprojekti ja sen rinnakkaishanke, joka Solita sai läpi, niin tässä on mukana Solitalta data scientistia ja projektipäällikköä, jotka auttaa meitä tutkimaan tätä palvelua, ja sitten on meiltä TTYltä eri laitoksilta on tietotekniikan laitoksessa tai Pervasive Computingilta ja meidän Novi-tutkimusryhmästä näkee. Ja sitten tähän on myös liittynyt muita sankareita, muun muassa Tampereen yliopistolta, kun havaittiin, että joku kaveri on kiinnostunut tekemään kandia ja on tällaista kyvykkyyttä, niin lähti sitten mukaan tähän analyysiin. Ja samalla tällä tietyllä tapaa myös avoin kutsu. Eli nämä on siinä mielessä eri vaiheissa, että toisesta on jo julkaistu ja toinen on vasta semmoinen, missä me ollaan alettu tekemään tätä tutkimusprojektia ja tutkimusjulkaisuja, mutta kaikki tavallaan menetelmät ja muut on jo julkaistu. Eli joku voi tehdä tämän asian ja ohittaa ja julkaista vaikka nopeammin niin kuin me itse siinä pystymme tekemään, mutta jos näin tapahtuu, niin se on kauhean hieno asia meidän näkökulmasta. Tosiaan tässä tämä ensimmäinen keisi.
siinä mielessä liittyy tuohon Underwood-keisiin, että sen sijaan kun tässä keisissä, niin täällä, tämä yritys Indiegogo ei tarjoa mitään rajapintaa tämän datan niin kuin, saamiseen tai sieltä hakemiseen, niin meidän tutkimuslähestymistapa oli tämmöinen niin kuin, datan hakeminen sitten tämmöisten raapioiden ja ryömiöiden kautta, jotka herättää yleensä paljon huvittuneita naamoja, kun sitä keskustellaan omalla yliopistolla, mutta tarkoittaa sitä, että tämä ryömiminen tai crawling englanniksi on sellaista, että joku tämmöinen ohjelmoinen tapa, että sinne sivulle mennään ja sieltä haetaan tietoa automaattisesti ja haetaan se tieto semmoiseen muotoon, mitä me tarvitaan. Ja tässä tapauksessa sitten on vielä erityinen haaste, että sitä ei voi vaan hakea tuolta sillä tavalla ryömimällä, vaan täytyy myös käyttää tämmöisiä raavita tekniikoita, joka tarkoittaa sitä, että ikään kuin emuloidaan tämmöistä selaimen käyttäjää. Meillä on tietokoneella pyörimässä ikään kuin virtuaali ihminen ja selain, joka tekee tuolla erilaisia toimintoja. Ja sitä muuta, kun se tuolla ruudulla tekee erilaisia toimintoja, niin siitä ruudusta kaapataan ne tiedot, raavitaan tavallaan ne tiedot sieltä talteen. Eli tämä on semmoinen tapa, mitä periaatteessa voi soveltaa aivan mihinkä tahansa web-sivuun. On se sitten niin kuin, kunhan se on internetissä, niin tämmöisellä tekniikoilla sen tiedon voi sieltä hakea. Ja tosiaan se meidän toteutuskin on julkaistu, miten se tässä tapauksessa tuolta tehtiin. Ja se tieto, mitä me muun muassa kerättiin, oli tämmöisiä henkilöitä, jotka on tehnyt näitä sijoituksia joukkorahoituspalvelussa, eli henkilöitä, jotka on muun muassa sijoittanut jollain tablettiin, niin täältä näkyy niin kuin ihan jossain tapauksessa on ihan omilla nimillä, jossain tapauksessa on anonyymä ja sitten näkee sijoitussummia ja myös aikaleimoja, koska näitä sijoituksia on tehty. Ja tässä ehkä meidän haaste juuri oli se, että kun me tämmöistä alettiin tekemään, niin me ei tietenkään sitten olla tämmöistä dataa julkaistu, jossa olisi henkilöt ja heidän tekemät sijoitukset, vaan ollaan julkaistu tämä menetelmä, millä se kuka tahansa voi sen datan itse hakea, mutta me ollaan otettu niin kuin sitä omalle vastuulle, että me ei voisi julkaistu avoimena datana tai edes anonymisoituna datana tämmöisiä ihmisten tekemiä sijoituksia johonkin verkkopalveluun. Ja tosiaan tapana käytettiin tätä GitHub-verkkopalvelua, mikä on aika tämmöinen suosittu avoimen lähdekoodin palvelu, eikä sinne, siellä on ladattuna se koko ohjelmisto, kuka tahansa voi sen sieltä itselleen ladata ja ajaa tämän sovelluksen sitten itse ja kerätä tämän datan. Ja tietenkin sitten, kun näitä tämmöisiä sovelluksia ollaan tehty, niin ollaan sitten mainittu, että missä julkaisussa tämä kyseinen kerääjä on tehty, ja jos joku hyödyntää tätä julkaisua, niin sitten mielellään voisi viitata tähän julkaisuun, jota kautta se on rakennettu, että saisimme ikään kuin myös sieltä sitten tiedon, että kuka tätä hyödyntää ja millä tavalla tiede menee eteenpäin tämmöisissä keiseissä. Mutta sitten tosiaan tässä projektissa tuli monenlaisia haasteita myös esille, kun me tätä tehtiin. Ensinnäkin se, että tämmöinen ei ole aivan ongelmatonta niin kuin julkaista tällaista datan keräysohjelmistoa, koska siinä on muun muassa semmoinen asia, että jos tuolla verkkosivulla oleva arkkitehtuuri esimerkiksi muuttuu, miten ne verkkosivut on tehty, niin se tekee meidän tästä tiedonkeräjästä toimimattoman, mitä tässä tapauksessa on jo käynytkin, eli palveluntarjoaja on muuttanut sitä verkkoarkkitehtuuria, jolloin tämä meidän julkaisema ohjelmisto ei enää toimi. Ja koska tavallaan me ollaan saatu tämä projekti jo tehtyä, niin sitten meillä ei myöskään ole hirveätä insentiiviä jatkaa sen kehittämistä sillä lailla, tai niin kuin korjata sitä tämän uuden arkkitehtuurin mukaiseksi. Toisaalta, jos joku on kiinnostunut, niin voi hyödyntää sen meidän jo tehdyn työn ja ikään kuin tarjota sinne uuden version, joka saa nyt myös tämän uuden arkkitehtuurin mukaiset tiedot haettua. Mutta tämä ehkä verrattuna semmoiseen, että jos tarjotaan jotain vaikka kyselytyökaluja tai muita tämmöisiä
avoimesti saatavilla, niin tämmöisessä tietyn tapaisessa verkkokeräämisessä on se ongelma, että saattaa asioita muuttaa, jonka jälkeen ne julkaistut asiat ei enää toimi. Ja sitten joudutaan tekemään toimenpiteitä, jotta saadaan se asia korjattua. Mutta on ihan mielenkiintoinen keisi, ja jos kiinnostaa, niin siellä meidän julkaisussa on myös tarkemmin avattu tätä problematiikkaa. No sitten tämä toinen keisi, tämä on semmoinen, missä tosiaan haettiin tämmöisestä lupapistepalvelusta, eli missä rakennuslupia, ympäristölupia, tämmöisten yleisten alueiden lupia voidaan hakea. Yritykset, yksittäiset toimijat voi hakea sieltä lupia. Ja tässä tapauksessa, niin mitä me ollaan tekemässä, niin ollaan rakentamassa semmoista analysaattoria, joka parantaisi täällä olevan tiedon käyttöä niin, että siitä olisi hyötyä kuntapäättäjille, niin, että siitä olisi hyötyä käyttäjille ja voitaisiin edelleen kehittää tätä palvelua. Ja tässä tapauksessa me olemme saaneet tämän datan ikään kuin tältä palveluntarjoajalta, joka tätä lupapistepalvelua kehittää, mutta ollaan käynnistetty jo keskustelut näiden tiettyjen kuntien kanssa. Ja alustavasti he ovat jo ilmaisseet mielenkiintoisia siihen, että heidän datan voi avata tietyllä aikavälillä sinne. Eli tänne tulee olemaan myös tiettyjen kuntien data sitten jatkossa avoimesti saatavilla verkon kautta, ja kuka tahansa voi niin kuin penkoa näiden kuntien asioita. Mutta tässä vaiheessa tämä meillä tarkoittaa sitä, että meillä on myös tuolla GitHubissa olemassa oleva tämmöinen tiedon kerääjä ja analysoija ohjelmisto, joka käytännössä sieltä ottaa sisään yhden tuommoisen CSV-tiedoston ja tekee sille erilaisia analyysejä, rakentaa uusia indikaattoreita ja tekee sitä niin kuin käyttäjille enemmän käytettävän. Eli tämän saa sieltä kuka tahansa sieltä GitHubista ladattua. Se on siellä jo saatavilla ja kuka tahansa voi liittyä mukaan tähän meidän projektiin, jos on kiinnostunut tämän tapaisen datan analyysistä. Mutta erityisesti tässä ehkä verrattuna tuohon edelliseen, missä yksi henkilö teki ikään kuin sen koko datan analyysin ja keräimet niin kuin teknisesti, niin tässä meillä on ollut sellainen tilanne, että useampi ihminen, useampi tutkija osallistuu tähän kehittämiseen, ja sitä me ollaan pähkäilty, että miten tämän sitten saa sujuvaksi, jos joku päivittelee lähdekoodia vaikka tuonne GitHub-alustaan, niin milloin minä tiedän, että joku asia on muuttunut ja milloin minä en vaikka keitä jotain väärää versiota, tai jos minä teen jotakin siellä, niin toimiiko se enää sitten sen jälkeen. Niin tässä me lähdettiin myös ratkomaan tällaista ongelmatiikkaa, että miten tällaista datalähtöistä tutkimusta voidaan tehdä yhteisöllisesti ja sillä lailla, että kuka tahansa voi siihen niin kuin hypätä vaikka kesken projektin mukaan. Ja tässä me oikeastaan löydettiin pari tämmöistä tapaa, että ensinnäkin oli se, että esimerkiksi sellaisille ihmisille, jotka eivät ole ohjelmoijia tai eivät osaa Python-koodia, niin pelkästään jo semmoinen koodin ajaminen saattaa olla haaste, että ei niin kuin vaikka pystyisi lataamaan sieltä sen lähdekoodin, niin ei pysty suorittamaan sitä. Ja sen takia me pyrittiin myös rakentamaan tämmöinen ohjeistus, että kerrotaan, että mitä sinun täytyy tehdä, jotta saat nämä ohjelmat ajettua ja jotta saat tämän tiedon, jos haluat tulla mukaan tähän projektiin. Niin se oli tämmöinen yksi tapa, millä me pystyttiin helpottamaan tähän mukaan pääsyä. Toisaalta sitten se, että me on pyritty tekemään tätä niin, että kaikki ne vaiheet dokumentoidaan myös avoimesti, eli kaikki näkee koko ajan, että mitä sinne on tehty, kuka on tehnyt ja tavallaan ketkä ovat ne, jotka on viimeksi kontribuoinut siihen projektiin, jolloin tavallaan pystyy myös kysymään sitten niitä henkilöitä, jotka tavallaan tietää niistä muutoksista. Ja tässä sitten otettiin myös tämmöisiä, tämä oli ehkä tuli sieltä ohjelmistopuolelta, eli ei nyt ihan startup-yrityksestä, mutta kuitenkin tämmöisestä ohjelmistoyrityksestä tuli hyviä käytäntöjä meille yliopistolle päin, että miten tällaista yhteisöllistä kehittämistä kannattaa tehdä. Eli he auttoivat meitä perustamaan tämmöisen jatkuvan integraation tähän ohjelmistokehittämiseen, jolloin aina kun joku esimerkiksi tekee yhdenkin muutoksen sinne ohjelmistoon, niin siellä on jatkuva integraatio sen GitHubin kautta, että me se ohjelmistokoodi tiedetään, että on tullut muutoksia ja minä pystyn ottamaan ne saman tien ne muutokset vastaan.
vastaan, kun joku tekee siellä jotakin. Eli on tavallaan rakennettu tämmöinen infrastruktuuri siihen, että kaikki pystyy helposti pysymään kärryillä ja tietää, missä versiossa mennään. Ja myös tehty tämmöinen automaattinen testaus, eli jos tämmöinen vähän kokemattomampi ohjelmoija niin kuin minä, niin teen sinne jotakin virheitä, niin tämä sitten heti paljastaa ne automaattiset testit, että nyt tämä ohjelmistokoodi ei toimi ja sitä lähtee sähköposti eri ihmisille, että hei, käykää katsomassa ja korjaamassa, että mitä siellä kenties oli vialla. Ja tosiaan tässä me ollaan siinä vaiheessa, että me ollaan niin kuin mahdollistettu se, että kuka tahansa voi liittyä tähän projektiin, kuka tahansa voi vaikka lähteä analysoimaan sitä tietoa ja näitä sitten edelleen eteenpäin vaikka omilla työkaluilla. Esimerkiksi itse käytän sitten tämmöistä Tableau-ohjelmistoa, minne sen vaikka sen CSV-tiedoston voi varata ja tehdä lisäanalyysejä, niin tavallaan varjotaan se semmoisessa muodossa, että sitten kuka tahansa voi vaikka omilla työkaluilla, mitkä ne on tuttuja, niin tulla myös mukaan tähän prosessiin, jos ei halua olla kehittämässä tätä tämmöistä niin kuin täysin ohjelmallista ohjelmiston kehitystä. Ja tässä niin GitHub-osoite on? GitHub, tässä on kaksi, eli oma osoite on ihan J-Jussila, mutta nämä esitellyt projektit, niin tässä on tämä jälkimmäinen on tämmöinen kuin Pimole kautta Sopernous. On se analysaattori, jolla pääsee tähän lupapistedataan, ja sitten ensimmäinen on tämä Jukka Uhtamäen GitHub-profiilin kautta löytyy, eli siellä on Jukka Uhtamäki kautta crowdfunding data on se kyseinen projekti, missä on tämä se ohjelmisto lähdekoodin saatavilla. Ja tosiaan se niin kuin ehkä se itsellä se semmoinen isoin oppi, kun tämmöistä projektia teki, mikä oli yhteistä näille kummallekin projekteille, mitä me ollaan tehty, että itse asiassa, että ylipäätään pystyy olemaan tämmöisessä tutkimuksessa mukana, niin pitää olla koko se tieto, se data, kaikki mitä se data on käsitelty, niin koko ajan jokaisella tutkijalla käytettävissä. Jos ei ole, niin ei käytännössä pysty tekemään sen päälle tai sen lisäksi mitään analyysiä, tai siinä helposti tulee jotakin virheitä ja väärin tulkintoja. Jolloin se, että me ylipäätään tutkijat pystytään tekemään tämmöistä datalähtöistä tutkimusta, niin kaiken tämän datan ja ne eri prosessin vaiheet, kaikki parametrit ja muut, täytyy olla saatavilla. Ja sitten toisaalta kun me mietittiin, että jos meidän tällä ei täytyy kerran tutkijoina toimia, niin miksei me sitten avattaisi tätä kaikille muillekin tutkijoille, jotka voisivat niin kuin hypätä ja tulla tähän mukaan. Ja ainakin itse olen miettinyt sitä, että täällä on myös puhuttu siitä tutkimusvilpistä, niin se kävi myös ensimmäisenä mielessä, että eikö juuri tällaiset toimintamallit ole tapoja, millä sitten kuka tahansa voi käydä toistamassa sen tutkimuksen, eli tekemässä sen analyysin itse ja katsomassa, että oliko tämä meidän tutkimus luotettava. Onko siinä tehty kenties jotakin jippoja tai vääristelty tuloksia tai tulkittu niitä jollakin eri tavalla. Niin näin toimimalla me voidaan varmistaa se, että kuka tahansa voi sen käydä validoimassa, eikä heidän tarvitse meiltä kysyä erikseen mitään, vaan sen kun käy sieltä GitHubista lataamassa ja kokeilee itse. Ja sitten tämä toinen puoli, että joo, me ollaan havaittu, että on niin kuin oikeastaan aika järjetöntä, että jos halutaan, että muut tutkijat voi viedä eteenpäin meidän tutkimusta, niin silloin kannattaa antaa tämä kaikki valmiina, ettei jouduta tekemään päällekkäistä työtä. Ja vaikka sitten on tiettyjä asioita, mitä jotkut tutkijat ei voi tehdä, niin he voi kuitenkin hyötyä näistä asioista, vaikka valmiista lähdekoodista tai applikaatioista, vaikka itse niitä osaisi rakentaa. Ja itsellä on käynyt myös niin kuin on miettinyt sitä, että miksi tämä ei toisaalta ole edellytys, jos julkisvaroin tällaista tutkimusta tehdään ja me rakennetaan tämmöisiä juttuja, niin minkä takia niitä pidetään salassa ja suljettuna muilta. Ja sitten joku toinen projekti rahoittaa tämän jatkotutkimuksen ja toiset lähtee taas tyhjästä tekemään ihan samaa juttua, niin tuntuu jopa hölmöltä, että sitä ei lähdetä avaamaan sitä dataa ja tämmöisiä menetelmiä. Ja toinen on se, mikä oikeastaan itsekin opin
opin viime tuolla avoimen tieteen seminaarissa, niin nämä lähdekoodit on aika semmoisia mielenkiintoisia juttuja, että kun tämmöisiä avataan, niin voi esimerkiksi saada tuhansia viittauksia omaan julkaisuun, että jos on tehnyt riittävän merkittäviä ohjelmistoja, mitkä muut hyödyntää ja lähtee kehittämään, niin se voi olla itselle se tapa, millä tavalla voi niin kuin saada omaan tutkimukseen enemmän näkyvyyttä, enemmän viittauksia ja edetä omalla tutkijanuralla ihan pelkästään sillä, että avaa sitä, mitä joka tapauksessa on joutunut tekemään tämän prosessin aikana. Niin tämmöisiä oppeja tässä itselle oli ja tosiaan haluan vielä antaa erityiskiitokset näille meidän ohjelmistokuruille, eli Jukka Huhtamäelle, mikä ton ensimmäisen kerääjän ja raapian on rakentanut itse, ja sitten Timo Lehtoselle Solitalle, joka meillä on pääarkkitehtinä ollut tässä jälkimmäisessä ja auttanut meitä tutkijoita aika paljon sieltä tuomalla näitä hyviä käytäntöjä softamaailmasta myös tutkijoiden käyttöön, jotta meidänkin työ olisi tehokasta, niin ehkä tässä tulee hyvin mieleen se, mitä näistä startupeista puhuttiin, että tutkijoilla on paljonkin opeteltavaa myös sieltä yrityselämän puolelta. Ja tosiaan omia tutkimuksia tavoittaa erilaista sosiaalisen median kanavista. Olen itse paitsi tämän Novi Researchin kautta Twitterissä, on siellä itse ja sitten myös tämmöisen sometutkijan kautta, missä sen agendalla on edistää tiedeviestintää ja myös avointa tiedettä, niin myös sieltä voi löytää omia blogauksia tästä aiheesta. Ja se on yksi paikka, missä myös itse pyrin niin kuin popularisoimaan sitä omaa tutkimusta ja oikeastaan näitä, että miten tätä avointa tiedettä on omin kohdin onnistunut tekemään ja minkälaisia omia kokemuksia on. Ja se on tämmöinen yksi foorumi. Mutta tosiaan haluaisin jättää tähän kanssa myös aikaa kysymyksille ja kommentoille, että minkälaisia ajatuksia on herännyt. Joo, mä tästä tapojeni mukaisesti kysyn ensimmäisenä verkkoyleisön kysymyksen. Täällä Tuula kyselee, että oletteko linkissä esuomi.fi-palvelun kehitykseen, jossa rakennetaan kansallista palveluväylää, voisivat olla kiinnostuneita tästä lupa.case-stä? Tällainen pragmaattinen käytännön kysymys. Kiitoksia. Ei millään tavalla vielä olla, mutta toivottavasti ollaan jatkossa. Okei, sitten täältä yleisön puolesta minä kipitän mikrofonin. Joo, kiitti. Tosi mielenkiintoinen. Mahtavaa noin raapijat ja ryhän. Mikä sellainen niin kuin yleisesti, jos menee sellaiselle tällaisen niin kuin junttilevelille, niin jos ajattelee, että toihan on kuitenkin aika uutta kaikki tollainen, mitä tehdään. Et kuinka iso osa sun näkemyksen mukaan tutkijoista pystyy, kun toi vaikuttaa, sit alkaa lähentää ja pitäisi olla vähän niin kuin devaaja ja siinä niin kuin aika syvän levelin ATK-ihminen, niin kuinka suuri osa niin kuin tutkijoista esimerkiksi pystyy edes hyödyntämään noita menetelmiä? Joo, ehkä tähän on semmoinen kaksiosainen vastaus, että toisaalta tällä hetkellä vähemmän, mutta kasvavissa määrin. Ja sitten toisaalta se, mitä on nähty, että kun muun muassa koodausta opetetaan jo hyvin varhaisessa vaiheessa, niin jatkuvasti yhä enemmissä määrin tällaista osaamista tulee enemmän niin kuin yliopistoihin. Että se on ehkä niin päin, että meillä vanhemmilla kavereilla on vähän uudelleen opettelemista, että tämmöisiä menetelmiä voidaan hyödyntää. Ja siinä on niin kuin aika paljon tekemistä ja siinä on myös asenteellista muutosta niin kuin aika paljon. Se vaatii siihen, että aikaisemmin on ehkä riittänyt se, että tehdään tutkimusta niin kuin vaikka kyselytutkimuksen kautta tai haastatteluilla, mutta tämmöisellä niin kuin big data-aikakaudella niin sitten yhä enemmän niin kuin myös peräänkuultaan semmoista tutkimusta, jossa olisi aidosti käytetty sitä kaikkea dataa, mitä ilmiöstä on saatavilla. Eli ainakin itse näen, että me ei voida enää pysyttäytyä niin kuin verkon ja tämmöisen maailman ulkopuolella, vaan myös sieltä on pystyttävä niin kuin hakemaan dataa ja ehkä yhdistelemään sitten perinteisempiin menetelmiin. Millä sitä siis varmasti kritisoidaan tuota lähtöisyyttä? Miten sitä kritisoidaan? Miksi toi ei niin kuin toimi? Tai miten se perustellaan?
No varmaan semmoinen yksi mihin me paljon törmätään, niin voidaan ajatella, että yhdenlainen tapa tiedettä on tehdä niin kuin hypoteesit ensin ja sitten lähteä testaamaan sitä tiedettä. Sen sijaan kun datalähtöisessä tutkimuksessa monesti on niin, että ensin haetaan se data ja sitten katsotaan, mitä sillä voidaan tehdä ja mihin sillä päästään ja lähdetään niin kuin kokeilemaan. Et meillä ei monesti ole niin kuin etukäteen sellaista niin kuin tiukkaa kysymystä, mikä vaikka tulisi jostain kirjallisuudesta, vaan me lähdetään sillä, että me katsotaan, mitä sieltä saadaan ja lähdetään sitten niin kuin iteroimaan. Et se on niin kuin tietyllä foorumeilla sitä niin kuin tavallaan ihmetellään, että onko tämä niin kuin tutkimusta vai mitä tämä on. Torture enough the data and it will confess anything. Kyllä. Onko täällä yleisön piirissä kysymyksiä? Mulla itselläni tuli tuossa Indiegogo-keissistä mieleen, kun sä sanoit, että ette voinut julkaista sitä dataa ja viittasit niihin niin kuin, käyttäjien tietoihin siellä ja sitten päädyitte julkaisemaan sen koodin, sen raapian koodin, millä sen sitten voi hakea. Mutta sehän tietysti, paitsi että ne muuttaa sitä web-arkkitehtuuria ja se ei toimi välttämättä kovin pitkään, niin myöskin sieltä katoaa se data jossain vaiheessa, että jonain kauniina päivänä Indiegogo päättää, että se ei enää pidäkään siellä niin vanhoja kampanjoita esillä, jolloin sitä ei vaikka miten korjaa ja raapiaa, niin sieltä saa. Niin siitä vaan tuli mieleen, että miten mietittekö te jotain sitten tavallaan muuta kanavaa sille, että mihin te säädytte sen teidän oman datan, niin että siihen voi edes joku tutkija sitten niin kuin luvan kanssa päästä käsiksi, vaikka se ei olisikaan käytännössä mahdollista julkaista ihan suoraan. Joku tämmöinen, mihin viitattiin esimerkiksi sen Twitter-aineiston kanssa, että se on kuitenkin jostain korkkuksena saatavilla. Joo, tämä oli tosi hyvä vinkki. Me ei olla sitä vielä siellä vielä tehty, eli ollaan niin kuin sitten kanssa vähän samalla tavalla, jos joku pyytää meiltä joku tutkija, niin sitten ollaan sitä toimitettu, mutta meillä ei vielä ole semmoista paikkaa, mihin me ollaan sitä jaettu. Ja sitten toisaalta niin tämä oli ehkä se keskeisin myös pointti ja haaste tämmöisessä tutkimuksessa, että ajan kuluessa nämä monet verkkopalvelut on semmoisia, että niitä datoja ei vaan yksinkertaisesti ole enää saatavilla tai ei päästä historiassa taaksepäin, jolloin pitäisi olla ikään kuin koko ajan sen ajan hermolla, että silloin kun joku ilmiö tapahtuu, niin se pitää pystyä heti aloittamaan se tutkimus. Ja jos sitten hakee tekeseltä rautusta parin vuoden päähän ja odottelee sitä, että koska se päätös tulee, niin se on niin kuin myöhäistä, eikä sillä tavallaan se tilaisuus on menetetty, jolloin meidänkin täytyy niin kuin siinä myös muuttua joko ketterämmiksi tai niin kuin sallia toiminnassa sen tapainen kokeileminen ja etsiskely, millä me sitten päästäisiin niin kuin niihin oikeisiin ilmiöihin kiinni. Että tosi niin kuin validi pointti ja toisaalta niin kuin haaste meille, että siinä esimerkiksi tämä Underwood kuulosti itselle tosi mielenkiintoista palveluta, että jos tutkijoille mahdollistetaan tämmöisten niin kuin datalähteiden käyttö, mistä sitä saa myös niin kuin historiaan, niin meillä avautuu aivan uudenlaiset mahdollisuudet tehdä tämän tavasta tutkimusta.